No niin, moikka moi! Raditien täällä taas ensimmäisen läpipelun parissa. Mä oon nyt tosi pahoillani, mä eilen yritin kuvata ensimmäistä osaa. Tättärää, mä olin niin idiootti, että... Tai no toi mun kuvauslaite ensimmäinen oli niin idiootti, että se ei suostunut kuvaamaan vaan kuin mun äänen. Vaikka siinä oli ruudun kaappaus päällä. Mutta ei sitä paljon, minun 25 minuuttia kerkesin pelata. Ja pelihän on siis Harry Potter and the Deathly Hallows Part 1. Mutta ette te ole kovin paljon jäänyt jälkeen. Ja... Laitais pelaan, niin nähdään vähän enemmän mitä tässä pitää tehdä. Jos ootte kattonut peliä, tai sitä elokuvaa, niin te varmaan tiedätte juonen. Mutta... peliini on tämä en itse tiedä ainakaan. Press and hold R while stimulars are in area because they expect to patrol them. Okay. You think everyone's alright? The wedding? Most of the order was there. They'll look after everyone. Okei, elikkä tässä me pelataan Harrilla. Who do you think looks suspicious? I don't know. What about that bloke with the newspapers? He looks a bit Mitä shifty. tässä nyt pitää niinku tehdä? Liiku! Painotas Etä. Who do you think looks suspicious? If you use your cloak, you should be able to get close to people and check Tyhmä them Harry. out. Ja tässä ei tosiaankaan oo sitä suomiduppia. Who do you think looks suspicious? Death Eaters look down on muggles, so they don't normally know much about them. Press C to put on your cloak. Näkymättömyysviitta, joten kävellääs. Eli me ei varmaan saa jäädä kovin kiinni. Minun pitää mennä. Minun pitää mennä. Aha, eli tuonne. I just want to get it all over and done with. Then we can go back to how things were. Nyt. You think I should get it? Liiku. I was saying to him just the other day that you needed to change. Aha. Get this issue! Get this issue! He's not a Death Eater. Odotellaan tässä, että tää latautuu. Tässä oli se latautus. Eli varmaan toi ei saa loppua toi kolmio tuosta. Muuten mä siis paljastun ja mun pitää aloittaa alusta. Joten nyt me voidaan lähteä varovasti. You think we could get away with Varovasti. Do you know where it is? Ei! I'm sure it's No! close here. Oh no, mä paljastuin. Mä olin tyhmä. Everyone's alright? The wedding? Most of the order was there. They'll look after everyone. Do you really think there could be Death Eaters here? Best to be sure. Hui! Menisin jännoitten. Is it that time already? Tässä on muuten aika hyvä grafiikka. Ajatelkaa niitä ensimmäisiä Potter-pelejä. Is that what you really think? Siis ne oli niin surkeita, että mä en edes kusis sen pelin I päällä. know, they just don't Anteeksi. get it, do they? Oho. Vittu. Mitä se tapahtuu? You think everyone's alright? Oikeesti, kuinka monta kertaa mä Most of joudun the tän order was tekee? there. They'll look Mä after luulisin, että everyone. monta. Do you really think there could be Death Eaters here? Best to be sure. Best be sure. No, You think we could get away with doing that? that eaters could be anywhere. Mutta miksi ne epäilee justi, että I tuo just want ois to se? get it all over and done with. Then we can go back to how things. Jäämpä tähän hetkeksi. You think it'll be sunny? We've got people coming round then. Maybe we should go away at the weekend. Niin. Tää näyttää aika kivalta. Älä! All that really was what he wanted to do. Mene nyt. And it's 2-0 to City. The goal bouncing in off the post and past the keeper. Miksi tää on? Stretched arms. Arr! No, laitetaan nyt latautuu. Evening edition out now.
Mua nyt vaan kyllä rasittaa, kun mulla jäi se ensimmäinen osio tästä pelaamatta teidän kanssa. Nyyhky. Moi. Sitä tää ei anna mun tyymää. You think everyone's alright? The wedding? Most of the Order was there. They'll look after everyone. Do you really think there could be Death Eaters here? Just to be sure. We have to get everything done for next week. Or No. I'll show you the picture of it. You think everyone's alright? The No wedding? ihan Most of the Order was rasittuin there. kohta They'll ikinä. look after everyone. Do you really think there could be Death Eaters here? Best to be sure. Niin sieltä tulee 2 urpoa, I was reading that in the paper. joihin mä äsken tyhmänä törmäsin. Mitäkkiä kun se 1 urpo Been tulee. so jumpy since all these strange storms started. Menen tähän. I could do with some serious shopping time after that. I mean, what were they thinking? Kuolonsyöjät ovat karmivia niin kuin... No niin, mä voisin selittää nyt tällä hetkellä, että mitä siinä niinku tapahtui siinä ensimmäisessä. Elikkä, te varmaan olette nähnyt sen elokuvan. Eli ne lähtee sieltä Harryn He's nothing. sijaiskotoa, tai no siis niitten Dursleyen luota. Ne on ottanut sitä monijuomalientä. Siellä on niinku 7 Harryä. Me pelataan niinku ihan oikealla Harryllä, joka... Ja mun pitää siinä kohdassa Is that what you tuhota really think? sillä välin I'm not so niitä keen myself. kuolonsyöjä, kun ne on huomannut näin. Osaan selittää, ihanaa. Niin. Ja sitten... me ollaan se haaste suoritettu, niin me voidaan niin kun mennä... Tai siis me mennään kotikoloon sinne Well, I'm häihin. so sorry. Next time, why don't you pack your own jeans? Mitä mun nyt pitää tehdä? It doesn't take divination. It's about planning. We'll need to plan if we're to get through this. The newspaper salesman is a muggle. Yeah, well. We can't be too careful. What about that woman over there? Did you check her out? Hei, kai mä jäin uudelleen pian. No onneksi tässä... tää tallentui. Ihanaa. Apua, se on kaukana. Se on kaukana. Se on kaukana. Hei, noita oli 3 äsken noita naista. Suspicious. Could her be? So could one of them. Voisiko yksikään niistä olla kuolonsyöjä? Tuleeko tuolta ketään? Älä tuu. Älkää tulko. Älkää tulko. Ei tuu. Ja mennään tästä kohti. No, sä et tuu mun päälle. Sä et tuu mun päälle. Hui. Mahtuuks tosta? Mä vaan mennä sen tyypin taakse, missä se oli. Tossa on toi. I was saying to him just the other day that you needed to change it. Mä pidän ainakin tästä pelistä, mä en tiedä teistä. Siinä on 1 vielä. Älä sano. Häh? Tää ei ollut reilua. Tää ei ollut reilua. Se vaan tuli mun taakse. Oliks toi teidän mielestä reilua? Vai oliko se vaan mun oma mukaan? Niin, 5 päälle ja menoksi. Pystytkö tässä juokseen 5 päälle? Ei voi. Asia. Koko liha pihvi. Okei, noin. Jos tulee nyt. Okei, frapsit joo. This lag. Hui, tuossa tulee toi.
No. Mennään kohti. She's... Voitais seisoo tässä vähän aikaa. Toivon, että mä en nyt feilaa tätä, koska tää on niin rasittava kenttä. Ei! Ui. Jos. Mä tiedän, että te varmasti facepalmatte. Mä vihaan tätä. Toi täällä. Ai oisko täällä toinenkin reitti? Ei okei. been so jumpy since all these strange... Yritetään mennä tätä kautta. Mene nopeasti, mutta hitaasti. Beans, vai siitä. Tähän kohti. Nyt ette tuu tappamaan mua tai paljastamaan. Se näyttää ihan turvalliselta paikalta. No, entäs mä vaan niinku nyt mentäis? Oh yeah, you left me in the... What are you singing, And then I lady? said to him, ba-da-bow. She's not a Death Eater. I could do with some... Okei, menen tästä. Pääsinkö mä? No enpä tietenkään. Mutta tosta mä pääsin. Hahaa. Mistä mä tulin? Mistä mä tulin? Tuolta. Nyt kumminkin jostain randomisti hyppää joku ukkari, että ai voi! Still got the trace on him. Maybe that's how the Death Eaters keep finding us. The trace breaks when you turn 17. And Harry's not been near any Death Eaters for them to try and put it back on. Well, something's giving away where we are. Oikeesti, lopettakaa se puhuminen, että mä voin The puhua woman with the tuolla. sign is a muggle too. Looks like we've lost those Death Eaters then. Jes, nyt tulee se kahvelo. Do you think we're safe here? I don't know. Let's go into the cafe and get out of sight. Miten täältä pääsee? Missä se kahvila oli? Pitääks siinäkin mennä niinku silleen? Tälleen. Tai silleen. Joo, tästä voi vain juosta. Minne se meni? Farpointi. Ai mä olin ihan väärässä suunnassa. Tyypit ei siis ihmettele, kun täällä tämmönen pikku tyyppi kävelee tää sauva kädessä ja... Miks tässä on se kahvila? No, onko se tässä se ovi? Joo. Ja katskene. Niin, mä voisin jatkaa nyt siitä kertomisesta. Eli siellä oli Flurin ja... Too dangerous. Kuka se oli se toinen? Mä en muista. Niin Hat. Ja sinne hyökkäsi sitten kuolonsyöjät. Nää vähän aikaa taisteli siellä, mutta sitten We karkas. can work out what to do next. Ja tulivat tänne. Ja tässä sitä sitten ollaan. What do you think, Harry?
Harry? Mitä tässä? Ai niin, tässä tulee äänet etuajassa. Valitan. Tum tum, ja nyt päästiin vihdoin ja viimein taistelemaan näiden ihanien tyyppien kanssa. Mä rakastan näitä taistelijoita tässä. Stupid Fry, entäs Steam. Use potato to get cover. Mitä me sinne ammuttu? No niin, siinä meni eka. Sinne meni toinen. Oliko se tässä? Protego! You get stupefied! Palamenta! Experimenta! Are there any more? How do they keep finding us? We need to apparate away from here. Yeah, but where can we go? Mutta minne voimme mennä? Cover will you help in combat. Running into cover will save you from enemies. Kiinnostavaa. Katskele. Grimmauld Place. Didn't expect to come here again. You think it's safe? Onko tässä sama kohta kuin siinä elokuvassa mä säikkään siinä? Oi kyllä vai. Hyi! What was that? It must be one of the jinxes the Order used to protect the It must be house. one of the Jinx's order. I didn't think Death Eaters could get into Grimmauld Place. No, but then they weren't supposed to know we were moving Harry either. Valmiina. Entäs täällä on lisää? Ihanaa, päästään taas pelaamaan. Mitä tapahtuu? Stupefy! Mitä tapahtuu? Harry is at level 3. Miksi tää on tämmönen? Ollaan taas ihan väärässä suunnassa. Mikä toi ääni oli? Eikä täällä tuu mitään jumpscarea. Tai no miksipä Potterissa tuli sitten jumpscarea. Hei, noita pikku viholliaisia. Pitääks niitä vastaan oikeesti taistella? Stupefy! Stupefy! Ei. F1. Stupefy! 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 Miten tässä voi kun mun tiedonaa? Impedimenta! Te lakitatte siinä. Impedimenta! Aha, sinne meni toinen. Nyt niin tulee lisää. Herre, nyt älkää hyökkää. Protego. Miksi Harry katos? En tyhjää. Nyt hetkinen, mä yritän laittaa tähän nyt ne optionit. I'm invert, sensitive, controls.
Mä en käytä tätä. Default keyboard. No niin. Configurable. Niin katsotaas. Missä se on? Tää on tällaista sähläilyä. Kattokaa tän naamaa. Cycle, menu option, porosorkeas. Correcting gas. Tässä on F-media. No. Mitä voi olla tuolla? Tää härkiminen ei ole tästä. Tämä painaa. Aha, mulla on tuolla lisää. Juokse. Stupefy! Miten mä voin valita sen kun... Tää ei suostuu kyllä toimimaan. Läppäri. Tuolla on se... Ei oikeesti tykkää. Tää ei tykkää mustaa. Jos oikeesti pitää koko ajan. Mä kuolen kohta. Mission failed. No joo, mitähän mä... Mutta joo. Jos mä jätän tää jakso tähän, tää oli kyllä aika feilausjakso. Ja katsotaan sitten seukkikerralla, jos toi suostus heittää noita potioneita. Joten Reddit-piteille sit sanoo täällä. Moikka!